ykköspaikalle. Ja sitten Holmström. Aspeliin tiukkaa vääntöä. Ei saa. Ja Vuokio lisälenkillä. Ja näin on Vuokiolla sitten lisälenkki heitetty ja nyt vaan toisia kiinni ajamaan. Ja sitten tuolla pysäköintialueella jossain päin on musta Mercedes AYP 206. Valmistautukaa siihen, että kun kisoista pois lähdette, niin saatte jostain varavirtaa, nimittäin valot päällä koko päivän, niin se kuluttaa batteria aika paljon. Ja sieltä Lindström 2 kierrosta tänne. Holmström lisälenkiltä kakkospaikalle. Ja siitä Fredrik Lindström lisälenkki. Mutta toi on melkein saman ajan vielä lisälenkki kuin tuo varsinaista rataa pitkin ajaminen. Pikkusen on. Ja pikkusen se on. Ei taapi tuo lisälenkki, mutta silti Lindström ykkönen. Holmström